tänä vuonna Jymy hyvä ottelu. Pelataan sunnuntaina Koskenkorvea vastaan kello 16. Se on ensimmäinen pudotuspeliottelu ja meillä tänä vuonna kohteena on Kainuun alueen syöpäpotilaat. Hei, mä oon Ritva. Sairastan syöpää. Oon sairastanut jo 2,5 vuotta. Eli oikeastaan voisi sanoa, että tämmöinen krooninen syöpä, jota hoidetaan täällä päiväsairaalassa syöpäosastolla joka kolmas viikko. Täällä on onneksi näitä vaihtoehtoja, että minkälaisissa tilanteissa tai missä voidaan niin kuin ottaa se hoito vastaan, joka on ihan äärimmäisen tärkeä, koska hoitojen pituudet on erilaisia. Joku päivä voi olla, että menee vain 1,5 tuntia, joku päivä menee 8 tuntia. Lahjoitustavoitteena on 4,000 euroa, jolla hommataan sitten tämmöisiä sähkökäyttöisiä hoitotuoleja näille potilaille ja helpottaa heidän hoitooloja. Sun mielestä on ihan kiva, että sä saat sitten myöskin kontaktia muihin ihmisiin ja joo, aivan keskustelemaan muuten kuin sängyssä pötkötellen. Joo, aivan ehdottomasti, koska ainakin mä oon semmoinen ihminen, että täällä niin kun lähtee ja istuu tähän tuoliin, niin yleensä tulee sitä vuorovaikutusta, vertaistukea sen toisen syöpäläisen kanssa. Syöpä nyt yleensä aiheuttaa jonkinnäköisiä kipujakin sitten pitkin vartaloa ja tietysti lääkkeistä, mitä annetaan, niin voi tulla erilaisia tuntemuksia, niin kyllä se on niin kuin tärkeää, että sitä asentoa vaihdetaan päivän mittaan. Se on ihan äärimmäisen tärkeää. Jos mä olisin siinä yhdessä ja samassa asennossa sen, vaikka sen 8 tuntia, joka on se pisin mun hoito tuolla sängyssä, niin mä en pääse ylös sieltä sängystä. Perinteeksi muodostunut nalleheittokentälle, kun Jymy tekee ensimmäisen juoksun, niin on edelleenkin tänä vuonna mukana ja lapset saa heittää silloin, kun Jymyjuoksu tulee ja Mannerheimin lastensuojeluliitto sitten jakaa nämä lelut eteenpäin. Mun mielestä on tosi niin kuin hienoa ja upeaa ihan jo niin kuin syöpäpotilaiden hoidon kannalta, että tällaisia lahjoituksia saadaan. Ja se on tärkeää, että myöskin meillä niin kuin paikalliset huomioi sen, että millä tavalla he voisivat auttaa. Kiitos. Kaikki vaan mukaan sunnuntaina katsomaan peliä. Pelissä tavataan.